Taimen maassa puhuu. Ja se lähtö kuitenkin oli sen verran vihaa. Mitä vaan tän? Usko se on. Kumia hau! Pikku haukioi. Ai. Ei pikku, no on se tai. Oo se nätti. On se nätti, onko varuillaan, se voisi ottaa pelasta lähellä. Näyttää tän pinnassa. Melkein 2 kilon tai. On se iso tai. Mutta miten se noin kello? Voitais mennä tänne päin vähän. Onko sä valmis? Eikö tuo tännekin, me ei päätä Mä en näe yhtään kun sä teet. Ota vähän, ota näin päin. Joo ei. Se on jotenkin kipiästi kiinni. Ai tää on ollut. Koita vetää tuonne päin vielä. Noniin, tulee. Tää oli hyvä tai. Noniin! Tää oli 2 kilon tai. Oho, tosi hyvä taimi.